LED-Store on palveleva, asiantunteva yritys, joka keskittyy LED-valaistukseen ja kotiautomaatioon yli 15 vuoden kokemuksella. Näet kattavan valikoimamme verkkokaupassamme tai Vantaan myymälässämme. Tiloissamme on myös jatkuvasti kehittyvä LED-valaistuksen ja automaation näyttely, jossa pääset kokeilemaan demohuoneessamme erilaisia ratkaisuja. Alexa, let's work! Samalla näet myös erilaisia rakenneratkaisuja ja saat tarvittaessa asiantuntevaa palvelua aina suunnittelusta valmiiseen asennukseen saakka. No, miten homma käytännössä toimii? 1. Käydään läpi teidän tarpeet. 2. Suunnitellaan valaistus. 3. Tuotteet valmistetaan mittatilaustujana tarpeenne mukaan ja varastoidaan teille maksutta odottamaan toimituspäivää. 4. Valaistus toimitetaan suunnitellussa aikataulussa ja toimimme jatkossa teknisenä tukena asentajille, suunnittelijoille ja muita apua tarvitseville maksutta. Kehitämme itse palkintoakin voittaneet valaistustuotteemme ja siksi tuotteella on 3 tai jopa 7 vuoden takuu. Meille kuitenkin tärkein asia on hyvä värin toisto eli korkea valon laatu, jotta asiat ja esineet olisivat mahdollisimman luonnollisen näköisiä ja miellyttäviä ihmisen silmälle. Ole meihin yhteydessä, autamme mielellämme. Ja jos jää vielä epäselväksi, mitä me LED-Storella teemme, tässä vielä lista. Valaistussuunnittelu, asennus, kotiautomaatiot, keittiön välitilavalot, saunan valaistus, LED-profiileja, erikoisvalaisimet, kylpyhuone ja WC-valaistus, rimaseinän valaistus, wow, toimistovalaistus, valaisinhuolto, ulkovalaisimet, epäsuora valaistus, terassivalaistus,